Joo, aamua vaan tulin tähän laiturille. Tähän laiturille tulin. Tähän laiturille tulin niinku fiilistelee tätä ihanaa aurinkoa, tätä ihanaa lämmintä aurinkoa, joka lämmittää tässä. Ja joo, se oli hieno peli eilen. Jumman kautta mikä peli. 5-5 peli. Brasilia pääsi jatkoon 2-1. Ai et, oli hyvä peli. Joo, mä tulin tähän nauttii tähän vielä tästä ihanasta auringosta tähän ja joo, mä jatkan tästä kohta tuota koneelle. Laitetaan tää eteenpäin tää video ja ihailkaa minkälaista ilmaa ja kattokaa mitkä maisemat. Ai. Fiilistelkää. Jumman kautta mikä on. Mitkä maisemat? Niin 5-5. Jatketaan näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän. Joutsenet menee siellä vaan eteenpäin. Onneksi ne ei hyväkin tänne